Isoista asioista kysymys ja paljon, paljon muustakin kuin siitä, mitä siellä sanotaan siellä strategiassa. Ja se, tässähän on nyt kysymys siitä, että millä lailla me puretaan auki ne tavoitteet, mitä strategiassa on, ja millä lailla me mitataan niitä asioita ja seurataan sitä kehitystä sellaisilla mittareilla, joka tuottaa hyötyä sitten siihen strategian toimeenpanoon niin kansalaisten näkökulmasta, ammattilaisten, sitten tämän palvelujärjestelmän ja sitten tämä tiedolla johtamisen näkökulmasta. Mutta kun tämä strategia ei ole sellainen irrallinen kokonaisuus tai irrallinen asia, vaan se liittyy niin moneen muuhun kokonaisuuteen, että se, että millä lailla me saadaan priorisoitua tästä sellaiset tavoitteet, joita pitäisi mitata, sellaiset seurantakohteet, mitä pitäisi ja mitä olisi hyödyllistä mitata nyt ja tulevaisuudessa, koska seurantahan on periaatteessa sellaista toimintaa erotuksena arvioinnista, jota voidaan toistaa samanlaisena, jotta nähdään se muutos ajassa. Ja se, että jos me kovin paljon nyt, niin kuin, kyllä me toki tietenkin meidän täytyy, koska tämä oli ensimmäinen kerta, kun me ollaan nyt saatu vasta kootusti tämä seuranta eri näkökulmista kasaan. Nythän meidän täytyy laajentaa tätä vielä, niin kuin strategiakin sanoo, eri ammattiryhmiin. Ja täältä nousee täältä strategiasta semmoisia, niin kuin tämä tiedolla johtaminen, josta meillä on ensimmäistä kertaa ollut lääkärikyselyssä moduuli, mutta meidän täytyy nyt sitä fokusoida yhteistyössä ministeriön kanssa ja niiden kanssa, jotka organisaatioissa joutuu näiden kysymysten kanssa tekemisiin. Mutta onko panelisteilla näkemystä, jos aloitetaan taas täältä, että mitkä olisi kansalaisten näkökulmasta, kun te nyt kuulitte nämä alustukset, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan, niin mitä meidän pitäisi seurata kansalaisten näkökulmasta? Jaa, mitähän tähän nyt sanoisi. Jos nyt ajattelee kansalaisten näkökulmaa, niin kyllä mä sanoisin, että se on sen verran henkilökohtainen käsitys, se käsitys omasta terveydestä, omasta elämänhallinnasta, elämänlaadusta, palvelujen saatavuudesta ja palveluihin pääsemisestä, että ei oikeastaan kansalainen välitä siitä, että onko Suomessa terveydenhuollon strategia minkälainen ja minkälainen on digitalisaatioaste ja käytetäänkö Suomessa enemmän digitaalisia palveluita kuin Tanskassa. Ei silloin mitään väliä, jos sä et itse henkilökohtaisesti pääse sinne palveluun. Että kyllä kansalaisten näkökulmasta niin totta kai seuranta on ihan hirvittävän tärkeää, mutta se enemmän palvelee sitten taas sitä tiedon keräämistä, tiedolla johtamista ja niiden palvelurakenteiden määrittelyä. Ja jos me puhtaasti tuudittaudutaan siihen, että kansalaisten näkökulmasta tämmöinen palvelujen saatavuuden ja laajentamisen määrälliset tai laadullisetkin tavoitteet on tärkeitä, niin silloin me tehdään taas sitä kehittämistä sieltä palvelujärjestelmän organisaatioiden näkökulmasta. Et kansalaisten näkökulmasta enemmän pitäisi seurata kyllä sitä palvelujen laatua, koska kyllä se on julkisen toimijan tehtävä vahtia, että se palvelu, mihin kansalainen nyt sitten sähköisesti pääsee, että se on oikeasti oikeaa tietoa, laadukasta palvelua ja se tuottaa terveyshyötyä. Nyt kun on tehty näin hieno tutkimusta lääkäreiden keskuudessa näistä järjestelmistä, niin nyt peräänkuuluttaisin, että samanlaista tutkimusta niin kuin yhtä analysoivalla otteella niin pitäisi tehdä näiden kansalaisten palveluista, että myös verrattaisiin näitä erilaisia palveluita, joita toki on paljon lukuisampia kuin näitä potilastietojärjestelmiä, mutta jos ne edes tavallaan ryhmiteltäisiin tiettyihin luokkiin ja sitten tehtäisiin tämmöistä analyysiä. Siinä voisi ihan ottaa mittareiksi näitä terveydenhuollon laadun IOM:n osa-alueita, eli vaikuttavuus ja turvallisuus, saatavuus, saavutettavuus, oikea-aikaisuus ja yhdenvertaisuus.
eli näille kullakin, niin voitaisiin laatia semmoiset mittarit, joilla selvitetään, että vastaako nämä palvelut näitä. Ja ihan sitten tämä käytettävyys, ihan nyt omia kokemuksia, vaikka omalla alueella on tämmöinen hyvisportaali tullut, mutta se on aivan voittamaton este ihmiselle, niiden pitäisi sinne pankkitunnuksille mennä ja lähteä sinne jotain, että mullakin on vuosien aikana kertynyt paljon potilaita, jotka on sitten ihan tavallisella turvattomalla sähköpostilla lähteneet mun kanssa kommunikoimaan, ja en mä millään saa niitä suostumaan siihen, että ne käyttäisi sitä hyvistä, edelleen ne lähettää mulle sähköpostia, kun se on niin paljon helpompaa. Eli tämmöisiin asioihin pitäisi kiinnittää huomiota. Ilkka, kerro vielä ammattilaisten näkökulmasta, kun kuvasit niitä tulevaisuuden uusia hienoja palveluita, jossa tämä taustaäly ja oppiva organisaatio joustavasti hoitaa rutiinihommat ja ammattilaiselle ja kansalaiselle jää aikaa sit siihen varsinaiseen potilastyöhön, niin millä lailla me voidaan näitä, kun näitä järjestelmiä tulee koko ajan uusia ja toiminnallisuuksia tulee koko ajan uusia ja kehitetään niin kuin tämmöisiä hienoja asioita, niin miten me pysytään seurannassa perässä tässä? Siis tarkoitat sitä, että tulee näitä uusia työkaluja ja järjestelmiä koko ajan. Eli olennaista on se, että me kerätään se potilaan tieto ensinnäkin samaan paikkaan, ja meillä on sille tiedolle laitettu, ne on laitettu tavallaan nämä eri tietoalkiot niin jonkinlaiseen arvojärjestykseen, että meillä on tietyt keskeiset tiedot, jotka meillä on oltava, ja niiden on oltava oikein. Esimerkiksi potilaan voimassa oleva lääkitys, se on aika surullista, että me joudutaan ehkä odottaa vuoteen 2020 ennen kuin tiedonhallintapalvelussa on potilaan lääkityslista, vaikka se olisi pitänyt laittaa sinne heti silloin, kun tämä e-reseptilaki jo tehtiin, eli niin kuin tässä Lääkäriliiton selvityksessä kävi esiin, että ei ollut vielä parantanut e-resepti paljonkaan sen lääkityksen tiedon saatavuutta. No sitten kun ne tiedot on siellä, niin sen jälkeen kyllähän ammattilaisilla on sitten ammattioppinsa ja kirjallisuutensa ja jatkuvasti päivittyvän tiedon perusteella, niin tiedossa ne keinot, tai heillä pitäisi olla tiedossa ne keinot, joilla sitten asiakkaiden terveyteen ja heidän ennusteensa voidaan vaikuttaa. Ja sitten me tarvitaan tiedon uudelleen järjestämistä niin, että me voidaan kvantitoida sitä tietoa yksilöille ja voidaan arvioida yksilön riski hyötyä näistä interventioista. Ja sitten kun me pystytään tämä tekemään, niin sen jälkeen meidän on paljon helpompi keskustella esimerkiksi kroonisia sairauksia potevien henkilöiden kanssa, että minkälaisen hoitosuunnitelman he itselleen tekevät. Eli tämä terveyshyötymallin mukainen suunnitelma, potilas itse tekee sen itselleen, hän määrittelee tarpeensa, hän määrittelee tavoitteensa ja keinonsa, joissa tietenkin sitten ammattilainen neuvoo, että mitkä niistä keinoista on vaikuttavia. Ja sitten kun me pystytään tekemään tämä yksilölle, ja ihmiset pystyy siis tekemään siihen ihan itsekin ilman, että on yhteydessä edes terveydenhuollon ammattilaisiin, niin sitten me päästään myös tähän resurssien oikeaan kohdentamiseen. Martti Kekomäki ei ole näillä nyt paikalla, mutta että hän on viime aikoina puhunut siitä, että jos tämän sote-mallin myötä niin siirryttäisiin tämmöiseen kapitaatiorahoitukseen, että meillä on tietty väestö ja sille allokoitaisiin tietty summa rahaa näihin palveluihin, ja se oikein mukaisin tapa allokoida se raha olisi sillä tavalla, että ne analysoitaisiin jokaisen ihmisen terveydentila, hänen jo saamat hoidot, jatkettaisiin niitä hoitoja, jotka on hyödyllisiä ja tehokkaita, ja sitten katsottaisiin, että mikä on se hoitovajaus, mikä on se care gap, mitä tämä ihminen ei ole vielä saanut, ja jotka olisi kustannusvaikuttavia hänelle. Ja ne on semmoisia sitten, mitkä yhteiskunnan pitäisi hänelle kustantaa. Ja sitten jos me laitetaan nämä järjestykseen niiden kustannusvaikuttavuuden mukaan, eli cost per quality, niin jossakin vaiheessa tulee sitten raja, että tietyn yksilön kohdalla joku palvelun, sen kustannusvaikuttavuus on niin huono, että sitä ei kannata enää julkisilla varoilla kustantaa, että sitten ihminen voi toki hakea sen edelleen yksityisesti. Niin jokaiselle ihmiselle me voitaisiin tehdä tämmöinen laskennallinen rahapussi, joka olisi tavallaan se hänen terveysvakuutuksensa, se summa rahaa, joka hänellä on oikeus käyttää terveyspalveluihinsa. Ja sitten kun me tehdään tämä koko väestössä, niin silloin meillä on itse asiassa ratkaistu rahoituksen, kapitaation ja yhdenvertaisuuden priorisoinnin ongelma. Eli tämä on niinku semmoinen johtamisnäkökulma
Eli se perustuu terveyshyötyyn ja se, että me arvioidaan se yksilö. En osaa sanoa, että kuinka monen vuoden päästä tämä on tulevaisuudessa, mutta tähän meidän pitäisi pyrkiä. Kiitos. Mä poimin tästä nyt niin kuin tavallaan meidän työn ja seurannan jatkon kannalta ehkä niin kuin, kaksi semmoista asiaa, eli meidän pitäisi pystyä seuraamaan kuitenkin sitä, että miten se työ muuttuu, miten työjako muuttuu sosiaali- ja terveydenhuollossa, miten ne toimintaprosessit, ammattilaisten prosessit muuttuu, koska siitähän sä aika paljon puhut kuitenkin. Ja toinen on se, mitä meidän pitäisi pystyä ammattilaisenkin näkökulmasta, mutta se on ehkä jo palvelujärjestelmän näkökulmastakin, niin se kustannusvaikuttavuus. Sen seurannan haasteena on varmaan vielä se ehkä, että me saataisiin se automatisoitua se seuranta, niin siinä saattaa ehkä vähän aikaa vielä kestää. Aha. Mä Rykkämäkellä THL:stä ja Finohtasta. Mä kommentoisin tuohon Ilkan hienoon visioon siitä, että miten terveysrahat oikeudenmukaisesti jaetaan. Tuo on yksi tapa ja siinä on se ongelma, että se olettaa, että meillä kaikilla on samanlainen sairastumisen riski ja että meidän pitäisi kaikkien saada sama summa rahaa käytettäväksi. Ja se pitää ottaa huomioon. Mä tiedän, että mä olen sun kanssa tästä pääasiassa samaa mieltä, mutta sen saatto kuulla äsken, kun kerroit, että siinä on tämmöinen raja. Ja siis se priorisoinnin, senhän pitäisi tapahtua sen mukaan, että paljonko terveyshyötyä voidaan saada tietyllä rahamäärällä. Ja siitä me varmaan ollaan yhtä mieltä. Mä vaan haluan tarkistaa, että viesti menee oikealla tavalla perille. No niin, vieläkö me katsotaan sitten palvelujärjestelmän näkökulmasta tämmöinen lisäkommentti tähän, että mitä me seurataan jatkossa? No palvelujärjestelmän osalta pyrin tuossa esitykseni kuluessa muutaman noston sieltä tekemään joko seurannan tai arvioinnin näkökulmasta, mutta tässä tuli niin kattavat esitykset nimenomaan tästä ammattilaisten prosesseista, että nostaisin edelleen ne hallinnolliset prosessit, koska myöskin jos ne hallinnolliset prosessit ei siellä ole tehokkaita ja toimivia, niin välttämättä ei ne ammattilaisten prosessit, tai ne pystyy ainakin aiheuttamaan paljon häiriötä sinne ammattilaisten prosesseihin, niin ne tässä vaiheessa. No varmaan tämä liittyy nyt vähän järjestelmään myöskin, että jos me halutaan sote-integraatiota, niin sote-integraatiota pitäisi sitten seurata, ei vaan sitä, että miten sosiaalipuolen tietojärjestelmät leviää käyttöön ja terveydenhuollon järjestelmät. Että tietyllä lailla silloin niiden tietojärjestelmien täytyisi tukea sitä integraatiota. Ja silloinhan se integraatio tapahtuu useammalla tasolla, että se on siellä asiakastyön tasolla, siinä paluuprosesseissa, eli pitäisi olla silloin sellaisia tietojärjestelmiä, että se on mahdollista se hoito- ja palvelusuunnitelma, ei vain terveydenhuollon, vaan myöskin se sosiaalipuoli kytkee siihen. Eli tämä niin kuin haastaa mun mielestä myös tätä seurantaa, ja pitäisi jotenkin ottaa sisään. No sitten toinen juttu on tietysti, että jos meillä tämän integraation myötä, niin nämä palvelujen järjestäminen integroituu. Meillä on hyvinvointikeskuksia, eikö enää sosiaalipalveluja tuottavia keskuksia ja sitten terveyskeskuksia, vaan hyvinvointikeskuksia, niin ikään kuin myös se niitä tukeva hallinnollinen ja ohjaus- ja toiminnan järjestelmä siihen. Eli sote-integraatio tuo niin kuin mun mielestä uuden niin kuin tämän tietojohtamisen, mutta myös sinne palveluihin liittyvän tason. Sitten kyllä minua edelleen kiinnostaa tämä haaste, niin kuin mihin mä viittasin, liittyy tänne kansalaisiin, että miten me kun me niin kuin ollaan tekemässä järjestelmämuutosta niin kuin, ja sitä seurataan niin kuin myöskin tietohallinnon osalta, niin mitä tapahtuu sille hyvän ja terveyden ja sitten tämän palvelujen väliselle yhteydelle. Tämä on, mulla ei ole nyt vastaus tähän yllättäen, mutta mä heitän sen tähän. Eli mä näen sen niin kuin riskinä, että tästä tulee niin kuin jako ja se ei saisi mennä näin. Sitten yksi asia minulle tuli mieleen sun hyvistä puheenvuorosta tähän kansalaiseen ja tähän digitalisaatioon, että pitäisi varmaan myöskin nähdä, että kun meillä tulee digitalisaation myötä mahdollisuuksia siihen, että emme koskaan tarvitsekaan palveluja, eli iso osa tästä palvelujen saatavuuden mittaristosta, jota meillä on nyt ajoissa, niin on täysin irrelevantti jo nyt.
Eli me hoidetaan ne asiat sähköisesti, emme koskaan tarvitse palveluja, osa ohjautuu sitten sähköisesti tai muuten. Hoitohenkilökunnalla ei enää koskaan kunnomo Ilkka eikä muitakaan tuolla terveyskeskuksessa. Eli myös tämän niin kuin virran, se ei saisi niin kuin hävitä tämä niin kuin hyöty. Eli tämän hyödyn löytäminen tämän digitalisaation myötä pitäisi, kyllä, ja myös sen palvelujärjestelmässä tapahtuva hyöty ikään kuin olisi hyvä nähdä, koska se on niitä syitä, miksi näitä asioita kannattaa käyttää. Sitten ehkä vikana tähän, joskus mietittiin sitä, että tähän digitalisaatioon pitäisi liittyä myös oikeuksia. Että kansalaisilla pitäisikin olla itse oikeus saada palveluja sähköisesti, ja niitä pitäisi voida vaatimaan varmaan, jos ne muuten tuu. Ja siihen liittyy silloin, että ne pitäisi olla niin hyviä, että niitä voi käyttää, mihin tuo Ilkka tai sinäkin kuvasit, että ei riitä, että on olemassa palvelu, jos et sä niin kuin yksinkertaisesti voi tai osa käyttää. Eli onko meillä digioikeuksia? No tämä on ryhmä asioita varmaan sitten jossain pohditaan muualla, mutta niin kuin näkökulmana, että meillä on tietyllä lailla se sähköisen palvelun ja digitalisaation mahdollisuus, sitä pitäisi hyödyntää. No sitten täällä tuli näitä kustannusvaikuttavuus, laatutietojen yhdistämistä, mutta emme niihin sen enempää. Ne on niin kuin isot haasteet ja niitä varmaan ratkotaan. Mutta kaiken kaikkiaan tämä palanen johtamiseen ja ohjaukseen liittyvä tietoperusta, mikä teillä oli aika kertaa mukaan nyt terveydenhuollossa, niin kyllähän se vähän surullinen pätkä oli. Eli kyllä sitä kannattaa seurata, mutta kun sitä seurataan, niin siellä on varmaan paineita myöskin parantaa. Kommentoisin heti tuohon seurantaan, että jos nyt tämmöinen ensinnäkin tulee tämä oma kanta ja sitten jos me saadaan oman hoidon digitaaliset arvopalvelut tähän maahan, niin tokihan ne pitää rakentaa sillä tavalla, että sinne lokittuu, että mitä asioita tehdään, vaikka sitten anonyymisti niiden ihmisten kohdalla, jotka ei koskaan halua tunnistautua terveydenhuoltoon, mutta että kyllähän meidän täytyy tietää, että mitä sieltä käytetään ja mitä tapahtuu ja sitten kaikki, myöskin jos sitten tapahtuu jotakin outcomeja myöhemmin näille potilaille, jos he on tunnistautuneet sinne, niin sitä pitäisi pystyä myös sitten seuraamaan ihan samalla tavalla kuin jollain Hilmo-järjestelmällä tällä hetkellä seurataan vaikka erikoissairaanhoidossa, mitä siellä tapahtuu. Kyllä meillä olisi paljon opittavaa tuosta kauppojen järjestelmästä, että kyllä mä olin aika hämmentynyt, kun tällaisen plussakortin omaavana sain sähköpostia, että haluanko, että K-kauppani alkaa suosittelemaan minulle ostoslistoja sen mukaan, että mitä mä oon ostanut viime aikoina. Ja on se nyt kumma, että me ei terveydenhuollossa pystytä niin kuin järjestämään tätä asiaa mitenkään fiksummin. Keskusjärjestelmä on luonut suosituksia. Ei se on Minulla olisi kommentti tähän, niin tähän seurantakokonaisuuden suunnitteluun. Hanelle varmaan vielä kohta kertoo siitä, että mitkä tässä on niin nämä jatkoaikataulut ja ajatukset. Mutta se seuraava kierros nyt tästä, niin jos se nyt menee samalla rytmillä kuin missä se on tässä ollut, niin se olisi siinä 2017 seutuvilla. Ja se on silloin se viimeinen kerta, kun ikään kuin tämän nykyisen maailman tilannekartoitus tehdään. Ja tietysti jos siinä vaiheessa osataan sitten katsoa esimerkiksi tämän uuden sote-itsehallintolain niin kuin tavoitteita ja mitä siellä odotetaan ja ottaa niistä jo sitä pohjatietoa tästä ikään kuin nykymaailmasta, niin silloin meillä on myöskin se aineisto olemassa, jolla me voidaan sitten, kun maailma muuttuu, niin seurata sitä ja katsoa, että onko ne asiat sitten muuttuneet tässä uudistuksen myötä ja missä aikavälissä ne sitten alkaa muuttumaan, mitä me odotetaan tältä suurelta uudistukselta. Joo, meidän pitää vaan muistaa se, että se uudistus on paljon muuta kuin sähköisten järjestelmien liittyvä tai että sähköiset järjestelmät on se niiden vaikutus tähän kokonaisuuteen on kuitenkin rajallinen. Sähköiset järjestelmät on edellytys ehkä ja enemmän kuin se varsinainen interventio siellä. Mutta tämä on kyllä todella tärkeää, että me rakennetaan semmoisia seurantamittareita, jotka hyödyntää sitten, joista tuotettua tietoa voidaan hyödyntää sitten niiden järjestelmien kehittämiseen. Onko vielä? Joo. Joo, Hartikaisen kaupunkikuntaliitosta. Kysyisin
liittynyt tähän, kun olen itsehallintoalueita muodostamassa ja siihen liittyen, kun nyt on tämäkin selvitys tehty ja varmaan tästäkin olisi siihenkin työhön saatavissa jotakin oppia ja ynnä muuta, mitä te tässä olette myös tässä paneelin aluksi kertoneet näistä asioista, niin nyt kuitenkin kunnille jää sitten tämä hyvinvointipalveluiden velvoitteet ja sitten itsehallintoalueet vastaa sitten sosiaali- ja terveydenhuollosta muuten, niin kuinka ja miten nyt sitten kansallisesti tulisi optimoida, ettei lähde sitten joka paikassa miettimään samoja asioita erikseen, kuinka ja miten tämä yhteistyö pelittää näiden kesken. Sitten Ilkalta kysyisin vielä tuohon näihin geenipankkeihin liittyen, että nythän meillä on jo lukuisia näitä järjestelmiä käytössä ja kun säkin toit esille, että se on hyvin tärkeä semmoinen tietolähde taustalla, niin onko nämä nyt taattu, että ne toimii yhteen ja kuinka yhteismitallisia ne on kesken? Siinä pöydällä on varmaan toinen. Joo. Ihan nopea kommentti, että virolaiset tässä geeniasiassakin taitaa ehtiä vähän edelleen. Eli heillä on semmoinen hanke, jonka kokous itse asiassa pidetään huomenna Suomessa, jossa on tarkoitus tavallaan kuvata koko tämä ketju, että miten on tämmöinen kansallinen geenitietopalvelu, miten se yhdistetään sähköisiin potilaskertomuksiin ja omahoitoratkaisuihin. Päätöksentukityökaluin, eli siinä on välissä työkalu, joka osaa oikeita geenitietoja kysyä oikealla hetkellä. Ja tämä Suomen strategia, joka nyt on juuri laadittu, niin siinä on ihan samanlainen ajatus, että meillä olisi tämmöinen kansallinen palvelu, jonka kautta ne koko genomimääritykset, joita aikanaan kansalaista tulee, niin niitä voitaisiin sitten kysellä aina silloin, kun tarvitaan. Täällä on Hannele sitten yksi kysymys. Oliko niin, että siellä... Oliko tämä, niin jos mä yritän vastata tuon kaukon kysymykseen. Mä en miettiä, että kumpaa sä tarkoitat. Tarkoitatko sä niin kuin tämän itsehallintoalueen ICT-ohjausta ja tuotantoa vai sitten sinne kuntaan vai kumpaakin? Okei, okay, joo. Joo. No ensinnäkin varmaan siihen palveluihin liittyvää, niin sitten meillä on tämmöinen ryhmä, jota vetää Marika Korhonen, joka nyt on sairaana ja tässä on vierestä mukanakin. Eli siinä ryhmässähän rakennetaan... Ja on itse julkaisemassa aika piankin tämän kuun loppupuolella raporttia siitä, kuinka tämä ICT tulee organisoitua ja tietohallinto tämän uuden uljaan sote-uudistuksen myötä tai järjestämisuudistuksen myötä. Ja jos sitä nyt niin kuin niitä, jotka on nyt ollut julkiskeskustelussa, niin lähtökohtahan on se, että sitä koordinaatiota tiivistetään ja tietojärjestelmien niin kokonaisarkkitehtuurin mukaisuutta kuin sitten muutakin lisätään nimenomaan itsehallintoalueelle. Itsehallintoalueelle tulee suurempi vastuu. Mutta sen päällä on vielä tämän hankintayksikön uudenlainen mandaatti, joka niin kuin tietyllä lailla koordinoi näitä hankintoja. Eli ikään kuin itsehallintoalueet eivät voisikaan, jos nyt sitä lukee ihan puhtaasti, niin vähän niin kuin näin, niin voisi hankkia sellaisia ratkaisuja, jotka ei ole yhteen sopivia. Eli tämä kansallinen hankintayksikkö voitaisiin, tai sinne voidaan siirtää myöskin soviltuilta osin ratkaisuja niin kuin yhteistyyli itsehallintoalueiden. Eli sillä on varmaan merkittävä rooli. Mutta onhan meillä, niin kuin tässä selvityksessäkin tuli aika hyvin esiin, niin näiden tälläkin hetkellä jo alueiden välinen yhteistyö on kehittynyt hyvään suuntaan. Ja meillä on jo harjoiteltu tämän akustin osalta esimerkiksi ministeriön ja alueiden ja kuntien välistä yhteistyötä kehittämistoiminnassa. Eli meillä on syntynyt jo ikään kuin tietohallinnon kokonaisarkkitehtuurin ohjausrakenteita, joita niin kuin me on harjoiteltu ja saatu aikaa. Eli näin. Sitten meillä on tietysti siihen jotain välineitä, niin kuin teillä taitaa olla itse asiassa siellä Kuntaliiton FCG:llä myynnissä tämä yksi tuote, jota kunnat on nimenomaan hyvinvointistrategioiden laadinnassa käyttäneet, joka mun mielestä on THL:n ja STM yhdessä aikana rahoittelemaan ja kehittämään. Ja FCG sitä vie kentällä, eli se on varmaan ojon väline. Mutta se haaste mun mielestä on ehkä siinä, että se hyvinvointi ja terveys katsotaan niin kuin kuntakentässä laajemmin ylisektoraalisesti. Se on silloin liikennettä, kauppaa, kulttuuria, liikuntaa ja niin kuin sellaisia sektoreita, joita niin kuin ei ole perinteisesti ehkä hyvinvointi ja terveyteen suoraan mielletty. Ja siihen liittyen myöskin sen alueen elinkeinotoimintaan, että ja järjestöjä, jotka on myös keskeisessä roolissa. Eli ikään kuin siihen hyvinvoinnin terveyden perustaan tulee uusia toimijoita, jos katsotaan. Niin jos sitten mietitään sitä tietojärjestelmäpohjaa, niin tänne tulee
Mutta varmaan ne keskeiset palikat on kuitenkin täällä meidän itse hankkimissa ja toimimissa järjestelmissä, joilla me toimitaan itse myöskin hyvän ja terveyden ylläpitämisessä. Ritva Rutanen, olen terveystieteiden maisteri, sosiaali- ja terveydenhuollon tietohallinto on ollut mun erikoistuminen. Ja viimeksi olen ollut niin kuin alan hommissa töissä 3,5 kuukautta tuolla HUSin tietohallinnossa, olin Uranus-versiovaihtoprojektissa kouluttajana. Ja siinä aikana, kun mä olin siellä sitten paikassa, jossa mä olin ollut myöskin sairaanhoitajana silmäklinikalla, kouluttajana ja perehdyttäjänä, niin tämä version vaihdossa kaikki nämä ilmenneet niin kuin uudet monimutkaiset ominaisuudet tässä uudessa versiossa ja sen käytettävyys ja niin poispäin, niin tuotti tuskaa käytännön ihmisille, käytännön työssä, lääkäreille, hoitajille, osaston sihteerille ja niin poispäin. Se toi lisää työmäärää, mutta heille se ei välttämättä niin kuin tuonut mitään lisäarvoa. Mutta ehkäpä jollekin hallintoylijohtolääkärille tai jollekin muulle taas antoi sitä tietoa, mitä niin kuin hän tarvitsee tai sieltä eteenpäin. Mutta lääkärit tuskailee, miksi hänen pitää merkata diagnoosi, kuka merkitsee diagnoosin ja mikä, kaikki nämä eri diagnoosit, miksi näitä on nyt näin monta ja tätä tyyliä niin kuin sille. Ja sitten osaston sihteerit tuskailee niiden kaikkien muistilistoja ja muiden kanssa, mikä tämä nyt on ja niin poispäin, että ja onko tästä mitään hyötyä edellisiin käytäntöihin ja tämmöistä. Että puhutaan niin ylätasolla täällä sellaisia asioita, että pitäisi enemmän niin kuin miettiä niitä just niitä sen käyttäjän tai kansalaisen niin kuin tarpeita, tiedon tarpeita, myöskin sitten sen, että miten käytettäviä ne on, ne kaikkien näiden järjestelmien ominaisuudet. Ja sitten toisaalta, jos niin kuin kansalaisena miettii, niin mäkin tuossa, mä olin menossa yksityiselle lääkärille, ja sitten mä niin kuin, että mulla on kanta, ja mä voin mennä katsoa sieltä niin mun viimeiset labratulokset. Joo, no se lääkäri ei ollutkaan sit niinku hyväksynyt tai jotain niinku tämmöistä siellä perusterveydenhuollossa, mitä se oli otattanut. Ja mä joudun soittamaan sitten sairaanhoitajalle ja kysyä, mitkä ne arvot oli, mä en nyt muista silleen. Kiitos. Tämä oli hirveän tärkeä kommentti. Jos käyttäjät ei tuota sitä tietoa sinne järjestelmiin, niin ei sitä kukaan pysty hyödyntämäänkään. Ja niin kuin kuultiin, niin käyttäjinä on entistä enemmän sekä eri ammattiryhmät että myös kansalaiset. Eli kyllä meidän pitää huoli siitä, että nämä järjestelmät on helppokäyttöisiä ja toimivia ja tuottaa sitä, mitä ne ammattilaiset tarvitsevat siellä perustyössään, eikä pelkästään edellytetä sitä, että ammattilaiset tuottaa sitä tietoa ilman, että he saa siitä itse hyötyä. Kyllä, ilman muuta. Mutta nyt aika on vierähtänyt sen verran pitkälle, että mä kiittelen kovasti panelista, ja tämä oli oikein herkullinen ja mukava keskustelu, ja mä sain valtavan paljon muistiinpanoja, joita ammennetaan sitten, kun kehitetään niitä mittareita eteenpäin seuraavalla kierroksella. Kiitos, kiitos teille kovasti. Ja toivon, että saan vaivata teitä vielä näiden asioiden kanssa myöhemminkin. Ja sitten meillä on vielä jäljellä yksi lyhyt esitys ja sitten Anne Kallion päätössanat. Nyt on tapahtunut tuolla, on tuommoinen. Ja tämä on nyt sitten varmaan se, jota mä... Olisiko se tuo? Joo. Yrittelin näyttää jo aikaisemminkin, mutta ehkä näytetään se vasta nyt. Ja tässä on nyt niin kuin ihan otsikkokalvolla sitä viitettä siihen, että mitä me ollaan niin kuin miettimässä tässä, että niin kuin te huomasitte tuolla pöydällä silloin, kun siellä vielä niitä julkaisuja oli jäljellä, niin me ollaan aika paljon vielä eletty tässä seurannassa paperimaailmassa tai PDF-maailmassa. Ja kaikkein isoin muutos tässä ehkä tulee olemaan meillä se, että me tavoitellaan sitä, että me päästään tuohon tuommoiseen
digimaailmaan myös näiden tulosten julkaisemisessa, jolloin ne on paljon joustavammin käytettävissä sitten eri tarkoituksiin. Missä se on se näppäimistö? Ja me ollaan, tai siis se, mä lähdin miettimään näitä kalvoja niin kuin kahdesta näkökulmasta. Toisaalta siitä näkökulmasta, että mitä asiakokonaisuuksia tietojärjestelmäkirjallisuudessa halutaan tai on tunnistettu, että mitä seurataan. Ja toisaalta sitä, että kuinka kattavasti me ollaan pystytty kartoittamaan strategian näitä tavoitteita. Ja tämä on varmaan kaikille, jotka tätä tietojärjestelmien arviointia ja seurantaa paremmin tuntee, niin tuntee tämän Delone ja McLeanin Information Systems Success-mallin, jossa voidaan karkeasti katsoa, että nuo vasemmanpuoleiset kaksi laatikkoa liittyy palvelujärjestelmän rakenteisiin ja tietojärjestelmäpalvelujen muutoksiin niissä rakenteissa, erityisesti työvälineissä ja niiden tuottamassa tiedonlaadussa. Ja noi nuolet noiden laatikoiden välillä osoittaa sen, että ennen kuin ne rakenteelliset elementit on kunnossa, niin ei niitä järjestelmiä voi käyttää. Ja ei niihin voi olla tyytyväisiä ennen kuin ne on olemassa ja niitä on käyttänyt. Ja sitten tämä järjestelmien käyttö, sen pitäisi näkyä jollain lailla myöskin siellä palveluprosesseissa, toimintaprosesseissa. Ja niin kuin te huomaatte, niin tuolta jo rakenne-elementeistä on paljon yhtymäkohtia tänne vaikuttavuuteen ja vaikutuksiin. Ja osa näistä viivoista menee tämän prosessin kautta. Eli me ollaan nyt siinä vaiheessa, niin kuin Päivi Hämäläinenkin kertoi, että nyt me ollaan vihdoin niin kuin pääsemässä tästä näiden rakenne-elementtien seurannasta tänne prosessien ja tuotosten seurantaan ja suunnittelemaan sitä. Mistä me jo kerätään tietoa? Tiedetään aika paljon näiden järjestelmien laadusta. Me tiedetään myöskin tämän lääkärikyselyn perusteella jo näiden toimintojen luotettavuudesta, käytettävyydestä, työntekijöiden taidoista. Me tiedetään jotain palveluissa tarvittavan tiedon yhteentoimivuudesta ja koetusta laadusta. Me tiedetään tästä käytön useudesta, käyttöön kuluvasta ajasta, vaikutuksista esimerkiksi hoitosuositusten noudattamiseen, jota kysyttiin lääkärikyselyssä. Sitä ei nyt tässä raportoitu, mutta se löytyy sieltä lääkärilehdistä. Me tiedetään käyttäjätyytyväisyydestä, erityisesti lääkäreiden ja johdon näkökulmasta ja kansalaisten näkökulmasta. Me tiedetään koetusta hyödystä jotain ja me tiedetään jotain koetusta vaikutuksesta esimerkiksi yhteistyön organisaatioiden välillä potilasturvallisuuteen, hoidon laatuun. Mistä me ei riittävästi tiedetä, on poimittu tähän. Meidän pitäisi paremmin pystyä kartoittamaan se, että miten tämä tietojärjestelmäpalvelut, erityisesti nämä uudet palvelut, vaikuttaa tähän sosiaali- ja terveydenhuollon toiminnan kohteeseen. Miten se kohde muuttuu? Jos se muuttuu niin kuin hoidosta ja palvelusta enemmän ennaltaehkäisyn suuntaan. Millä lailla me saadaan sitä seurattua? Meidän pitää pystyä seuraamaan myöskin sitä, että miten nämä uudet tietojärjestelmäpalvelut on yhteydessä tai mahdollistaa sitä toiminnan organisointia ja työnjakoa. Meidän pitää pystyä paremmin selvittämään esimerkiksi kantatiedon osalta sen tiedon ristiriidattomuutta ja muuttumattomuutta, kun ammattilaiset sitä hakee. Ja nämä asiakasprosessit ja prosessien laatu on sellainen, miten nämä prosessit muuttuu. Ja niin kuin jo strategiassakin sanotaan, meidän pitäisi laajentaa tätä kartoitusta lääkäreistä, lääkäreiden näkökulmasta muuhun sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöön.
Ja sitten tämä vaikuttavuus, vaikutukset palveluiden käyttöön, terveyteen, tuottavuuteen. Sitten jos katsoo strategian näkökulmasta, niin miten me ollaan katettu näitä strategian tavoitealueita? Noi prosenttiluvut on nyt vähän mun hatusta sillä lailla, että mä katoin ihan yksittäiset tavoitteet niin pitkälle kuin pystyin perkaamaan sitä strategiaa ja katoin, että onko vaiko ei. Ja jos on vähäsen, niin onko se noin puoleksi vai ei, vai kolmannes vai ei. Ja sillä perusteella, niin kuin jo Hannukin tuossa sanoi, että tuo tiedon jalostaminen ja tiedolla johtaminen, ja se kyllä niin kuin tuolla on pistää esiin kuin kipeä peukalo, että siihen pitäisi keskittää kyllä paukkuja. Ja kansalaisen näkökulmasta, niin miten nämä palvelut, miten niitä kansalaisen tuottamaa tietoa hyödynnetään ja tietenkin se kansalaisen kokema. Tästä tuli itse asiassa erittäin hyviä nyt pointteja, joilla tätä kohtaa pystyy kehittämään tässä paneelikeskustelun aikana. Että se oli tosi hyvä, että mitä mitataan, kun mitataan kansalaisen näkökulmaa. Ammattilaisen näkökulmasta samoin tuli lisää sekä siihen, että mitä mitataan lääkäreiden näkökulmasta, mutta se on hyvin siirrettävissä muihinkin ammattilaisiin. Palvelujärjestelmän näkökulmasta tämä on hirveän geneerinen, mitä tässä sanotaan. Jälleen mä luotan aika pitkälti siihen, mitä mä sain kirjattua ylös ja mitä tässä näissä alustuksissa tuli nyt, että mitä tänne, minkälaisia tavoitteita tänne laitetaan jatkossa. Ja mitä mittareita kehitetään. Ja tämä tiedonhallinnan ohjaus ja yhteistyö, tässäkin tämä ohjauksen vaikuttavuuden mittareita, kyllä siellä pitäisi jotain pystyä siitäkin sanomaan. Jatkosuunnitelmana, ja tämä on nyt mun viimeinen kalvo, niin tavoitteena on, että me saataisiin näitä mittareita kehitettyä nyt entistä paremmin yhteistyössä teidän kanssa. Ja se on yksi syy, minkä takia tämä koko seminaari järjestettiin. Paitsi siksi, että me saadaan välitettyä tätä tietoa, mitä me ollaan tähän asti tehty, myöskin, että me saataisiin palautetta siitä, että mitä meidän pitää jatkossa tehdä toisella lailla paremmin, mihin meidän pitää keskittyä. Ajatuksena on, että me jatketaan kyllä näitä kyselyjä vielä, koska ei me voida sitä kaikkea tietoa saada lokeista ja rekistereistä. Mutta me pyritään hyödyntämään myös noita kantalogitietoja. Ja sitten siinä mittakaavassa, kun pystytään esimerkiksi näitä valtakunnallisia rekisteritietoja, mitä nyt jo ollaan testaamassa näitä avohilmoja, hilmotietojen käyttöä. Ja nämä hoitotyöntekijät ja sosiaalihuollon ammattilaiset tulee uusina käyttäjäryhminä. Ja se fokus ehkä kohdentuu enemmän näihin kuin perusjärjestelmien saatavuuteen, niin näihin sähköisiin palveluihin, joissa nyt tämä kansainvälinen vertailukin osoitti, että me ollaan pikkusen vielä niin kuin jäljessä, ja samaa osoitti nämä meidän omatkin kartoitukset. Ja täällä on nyt tärkeää nyt tämä tiedon laatu esimerkiksi ja potilasturvallisuus, hoidon jatkuvuus, tämä integraatio, josta puhuttiin, ja tämä palvelumallien prosessien muutokset, ja sitten tämä vaikuttavuus, ja sitten tämä toisiokäyttö. Näitä teemoja pyritään kehittämään seuraavaan tiedonkeruuseen, ja tavoite on, että me saataisiin käynnistettyä se tiedonkeruu nyt 2017 alkuvuodesta, ja sitten tavoitteena on myös, että me saadaan sen sijaan, että me odotetaan vuosi tai puolitoista ja julkaistaan THL-raportti, niin voidaan me semmoinenkin tehdä, mutta että saataisiin niitä avaintuloksia tämmöiseen dynaamiseen järjestelmään, jotta siellä pystytään sitä vertailua. Jokainen toimija voi katsoa teemoittain tai alueittain tai tehdä vertailua niistä tuloksista. Tämmöinen oli tämä. Onko teillä jotain ihan akuuttia kysyttävää tähän, ennen kuin mä
Kiitän. Mitä? Minne se aineisto tulee? Tämä aineisto. Tiina Puhakka pystyy sanomaan, slideshareen tulee, THL slideshareen tulee nämä slaidit ja tuleeko se web, tämä videokin sinne? Tiedonhallinta sosiaali- ja terveysalalla aihesivustolle. Joka paikkaan. Hyvä on, joo. Kiitos. Ja nyt mä kiitän kovasti kaikkia omasta puolestani ja annan mikrofonin Anne Kalliolle.